Eli tässä tiivistelmässä käsitellään hieman Itäblokin romahtamista. Se tapahtui siinä 80-luvun lopussa. Mutta aloitetaan hieman kauempaa. Tarkastellaan pikkusen taustoja. Eli ensinnäkin toisen maailmansodan jälkeen, silloin kun maailmansota oli päättynyt, niin Neuvostoliitto joutui rauhoittamaan tämmöistä aivan suoraa aseellista vastarintaa siinä vuodesta 1944-1945, vähän riippuen mille alueelle se tuli milloinkin. Siitä lähti aina sinne 50-luvulle saakka. Eniten sitä aseellista vastarintaa esiintyi Baltian maissa, etenkin Virossa ja sitten Ukrainassa. Virossa viimeiset metsäveljet, eli tämmöiset metsään paineet vastarintataistelijat, ne antautui sitten 70-luvulla. Silloin he ei kyennyt enää tämmöiseen eikä harjoittanut enää niin kuin tämmöistä kovin laajamittaista vastarintaa, että lähinnä ne vaan niin kuin periaatteen vuoksi piileskeli siellä metissä ja tietysti pelkäsivät sitä, että minkälaisia niin kuin rankaisutoimia heihin kohdistetaan. Mutta silloin 70-luvulla sitten katsottiin, että siitä sodasta on kulunut jo niin paljon aikaa ja ne on niin vaarattomia vanhoja miehiä, jotain vanhahkoja miehiä jo, että niistä ei ole sillä lailla neuvostojärjestelmälle haittaa ja heille steille, mutta että voitte tulla sieltä metästä pois. Ukrainassa oli käytännössä sotatila aina sinne Rutsevin valtaannousuun saakka, tai Rutsev itse asiassa tämä niin kuin poisti sitten Stalinin jälkeen, tai Stalinin kuoleman jälkeen tämän sotatilan sieltä, mutta siellä käytiin tämmöistä välillä kiihkeämpää ja laajempaa ja välillä vähän pienempää sissisotaa aina sinne suunnilleen 50-luvun puoliväliin saakka. Et Ukrainan tilannehan oli se, että siellä oli silloin Venäjän sisällissodan aikaa Ukraina yritti itsenäistyä, mutta sitten puna-armeija väkipakolla liitti sen Neuvostoliittoon. Sitten silloin 30-luvulla oli ollut tämä Holodomor, eli siis tämä pakkokollektivisointia seurannut nälänhätä siellä Ukrainassa, joka tappoi miljoonia ihmisiä. Ja sitten kun saksalaiset tuli, niin osa ukrainalaisista kuvitteli, että ne saksalaiset auttaa heitä itsenäistymään ja niin kuin tukee näitä Ukrainan itsenäistymispyrkimyksiä. Eikä ne tajunnut sitä, että saksalaiset tosiasiassa piti niitä ihan samanlaisina ali-ihmisinä kuin venäläisiäkin, siis saksalaisten mielestä ali-ihmisinä. Ja ne auttoi niitä, tai antoi niiden ukrainalaisten kuvitella sitä itsenäisyyttä vaan sen takia, että ne saisi niiltä apua ja että olisi helpompi kukistaa se neuvostovalta. No, sitten lisäksi, kun saksalaisten selusta ja nämä sitten, jotka oli toiminut yhteistyössä saksalaisten kanssa, niin osa niistä sitten sodan jälkeen harjoitti tämmöistä sissisodankäyntiä Neuvostoliittoon vastaan, kun ne pelkäsi niitä rangaistuksia. No, sitten lisäksi siellä oli myöskin tämmöisiä entisiä neuvostopartisaaneja, jotka oli taistellut saksalaisia vastaan, mutta sitten siinä vaiheessa, kun puna-armeija tuli sinne, niin ne totesi, että se puna-armeija kohteli osa niistä saksalaisia vastaan taistelleista partisaaneista niin kuin suunnilleen maanpettureina tai niin kuin rikollisina. Ja sen takia ne partisaanit jatko taistelua nyt saksalaisten sijasta niin kuin neuvostoarmeijaa vastaan. Ja se tilanne oli niin kuin melko kaoottinen ja sekava siinä sodan jälkeen. Ja tosiaan vasta 50-luvulla se Ukraina saatiin sitten rauhoitettua. Mutta tällä, että siellä oli taustaa niin tämmöisille sisäisille levottomuuksille. Ne ei ulospäin näkynyt hirveästi ja länsivallat ei niitä sitten niin kuin juurikaan tukenut. Että ne halusi kuitenkin säilyttää tämmöisen jonkunlaisen status quoon, mutta kuitenkin, että tätä oli olemassa ja se oli tietona ainakin osalla länsimaita. No, Itä-Saksassa nähtiin kansannousu tuossa vuonna 1953. Itä-Saksan perustaminen ei sujunut ihan kivuttomasti ja siellä oli pulaa ruuasta ja palkat oli huonot ja eikä saatu tavaroita. Saksa oli kuitenkin ollut niin kuin tämmöinen sivistynyt ja melkoisen hyvin toimeen tuleva valtio ennen toista maailmansotaa, eli siellä niin kuin muistettiin kyllä, että minkälaista se elämä voi olla. Ja nyt kun se sen uuden kommunistisen hallinnon myötä ei parantunutkaan ne olot, niin siellä sitten kansalaiset niin kuin aloitti tämmöiset mellakat, pienimuotoisen kapinoinnin, ja se sitten tukahdutettiin hyvin verisesti. Puna-armeija
puuttu tilanteeseen ja sitten lopetti ne mielenosoitukset. Kansalaiset vaati vapaita vaaleja, mutta se tosiaan kukistettiin asevoimin koko tämä homma. No, sitten 3 vuotta myöhemmin Unkarissa nähtiin kansannousu, eli siellä unkarilaiset rupesivat vaatii täydellistä itsenäisyyttä ja vapaita vaaleja. Unkarissakin oli järjestetty vaalit silloin toisen maailmansodan jälkeen, ja sitten kommunistit oli voittanut ne enemmän tai vähemmän rehellisesti. Mutta nimellisestihän Unkari oli itsenäinen, mutta siellä oli näitä neuvostojoukkoja, ja kaikki tiesi, että käytännössä Neuvostoliitto päättää Unkarin asioista. Ja nyt unkarilaiset rupesivat vaatii sitä itsenäisyyttä, ja taas puna-armeija tuli paikalle, ja käytiin taisteluita, tappioita oli puoli ja toisin, ja hyvin verisesti tämä Unkarin mielenosoitukset sitten, tai tämä Unkarin niin kuin itsenäisyyspyrkimykset tukahdutettiin. Unkarilaiset oli odottanut, että länsivallat tulisi apuun, että sieltä tulisi sotilaita, sieltä tulisi apua, he pyysikin tätä radiolähetyksissään, mutta Yhdysvallat ja muut länsimaat ei sitten uskaltanut kuitenkaan puuttua siihen tilanteeseen, että he pelkäsivät sitä, että Neuvostoliitto kostaa sen sitten aloittamalla ydinsodan. No sitten vuonna 1968 oli tämmöinen kuin Prahan kevät, eli Tšekkoslovakiassa vaihtui johto. Siis siellä edelleenkin nämä kommunistit säilyi vallassa, mutta siellä nyt tuli uuden tyyppisiä johtajia, jotka ilmoitti, että kokeillaan tämmöistä uuden tyyppistä niin sanotusti ihmiskasvosta sosialismia. Ja puhuttiin semmoista kuin Prahan kevät. No taas Neuvostoliitto totesi, että ei ole kuin yksi ainoa tulkinta taloudellisista ja poliittisista opeista. He päättää ja he kertoo sen, että miten toimitaan, ja muut sitten vaan tottelee. Ja puna-armeija sitten tuli paikalle ja kukisti sen nämä Tšekkoslovakian pyristelyt. Ja tämä kuitenkin erosi siitä Unkarin tilanteesta sillä tavalla, että täällä ei nähty samanlaisia suuria taisteluita, että tšekit, vaikka ne harjoitti vastarintaa ja siellä nähtiin jonkun verran sellaisia katutaisteluita, ne oli kuitenkin aika pienimuotoisia ja niin tämmöisiä isoja taisteluita samalla tavalla kuin Unkarissa, niin ei sitten enää nähty tässä vaiheessa. Että tšekit niin tiesi ja ymmärsi sen, että kun se puna-armeija sinne tuli, niin silloin se peli on niin saman tien menetetty, ja että nämä vastarinta ei halunnut niin aiheuttaa turhia ihmisuhreja, että he katsoivat, että kun joka tapauksessa hävitään, niin silloin ei kannata tapattaa ihmisiä pelkkien hienojen periaatteiden vuoksi. Tämä oli Kekkoselle hyvin suuri järkytys, ja tässä vaiheessa Kekkonen mietti hyvin ja kyseenalaisti jopa itse sen oman suomettumispolitiikkansa, sen ystävyyspolitiikan Neuvostoliiton kanssa, koska Neuvostoliitto ei ollut millään tavalla varoittanut häntä, ja hän oli niin kuin olettanut, että hänellä on niin hyvät suhteet neuvostojohtajiin, että sieltä Brezhnev olisi, tai joku Brezhnevin lähipiiristä olisi jollakin tavalla etukäteen varoittanut. Ja nyt kun näin ei tapahtunut, niin sitten heräsi kysymys siitä, että voiko Suomelle tapahtua samalla tavalla. Että entä jos Neuvostoliitto katsoo, että Suomi ei noudata niitä sopimuksia tai ei ole riittävän hyvä kaveri tuon Neuvostoliiton kanssa, niin voiko silloin, voidaanko Suomeenkin hyökätä? Tämä oli semmoinen kriisi. Ja sitten myöskin suomalainen vasemmisto joutui pohtimaan tosissaan suhdetta niin kuin Neuvostoliitto, että silloin Suomessa oli tämmöinen kommunistinen nuorisoliike, joka niin kuin oli sitä mieltä, että Neuvostoliitto on se hyvä ja se on niin kuin oikeassa, ja nyt sitten yhtäkkiä Neuvostoliitto hyökkäsikin toiseen sosialistiseen maahan, niin sitten jouduttiin pohtimaan sitä, että entä jos Neuvostoliittokin voi toimia väärin. No joka tapauksessa. No sitten tullaan Puolaan vuoteen 1980. Silloin syntyi tämmöinen niin sanottu solidaarisuusliike. Eli se oli tämmöinen ammattiyhdistysliike, joka ilmoitti, että se ei ole kommunistiseen puolueeseen sitoutunut. Et näissä sosialistimaissa, kun ne oli tämmöisiä työväenparatiiseja, niin niissä tietenkin oli ammattiyhdistysliike, mutta se oli erilainen kuin muualla maailmassa. Että siellä niin kuin sosialistisissa maissa se ammattiyhdistysliikkeen tavoitteena ei ollut se työläisten etujen ajaminen, vaan niin kuin heidän pitäminen ruodussa ja valtioetujen ajaminen. Ja nyt tämä puolalainen solidaarisuusliike ilmoitti, että he ajaakin niitä työläisten etuja ja he piutpaut vähät välittää tästä valtiosta.
Ja puolalaiset julisti itse sotatilan. Puolan johtoon nousi tämmöinen kenraali Jaruzelski, joka sen sotatilan julisti. Ja häntä tietysti sitten myöhemmin sitä kovasti kritisoitiin. Tämä ei tarkoittanut sitä, että nyt siellä Puolassa olisi käyty sisällissotaa, mutta että niin kuin kansalaisoikeuksia rajoitettiin entisestään ja poliisi ja armeija hajotti näitä solidarisuusliikkeen mielenosoituksia ja kokouksia ja puuttu sen toimintaan. Ja tämä solidarisuusliikkeen niin kuin symboliksi nousi tämä heidän johtaja, tämmöinen kuin Lech Walesa, joka oli Gdanskin telakalla tämmöinen organisaattori, ja hänestä tulikin sitten myöhemmin Puolan ensimmäinen presidentti. Mutta kuitenkin sitten myöhemmin tämä Jaruzelski, eli tämä kenraali, joka sen sotatilan julistutti, niin hän puolustautui sillä tavalla, että hän näki, että on niinku kaksi vaihtoehtoa, että joko Neuvostoliitto tulee ja pistää sen solidaarisuusliikkeen aisoihin, tai sitten vaihtoehtoisesti Puola näyttää, että he niinku hoitaa sen homman itse. Ja että on parempi, että puolalaiset itse niinku kurittaa niitä omia kapinallisiaan, jolloin ne rangaistukset ja se kohtelu on niinku edes jollakin tavalla inhimillistä ja järjenmitoissa. Että jos puna-armeija tulee paikalle ja sitten aseiden voimalla pistää sen homman ruotuun ja telottaa sitten nämä pahimmat niin kuin vastarinnan tekijät, niin se on niin kuin vielä suurempi paha. No, mikä sitten on totuus, niin on tietysti eri asia. Mutta joka tapauksessa, että niin kuin täällä tämä Itäblokki ei suinkaan ollut niin kuin niin yhtenäinen ja niin rauhallinen ja ongelmaton kuin se halusi ulospäin esittää, vaan että siellä oli kansalaiset protestoi aina silloin tällöin sitä menoa vastaan. No sitten tähän liittyy vielä osittain tämmöinen Afganistanin sota, joka alkoi vuonna 1979 ja päättyi vuonna 1991, tai itse asiassa se oli alkanut jo aikaisemmin, mutta tuolla Neuvostoliitto sekaantui siihen sitten virallisesti. Ja tämä Neuvostoliiton talous meni niin kuin entistä pahemmin kuralle tässä, koska se joutui käyttämään paljon rahaa sinne Afganistaniin. Silloin se ei voinut avustaa näitä muita Itäblokin maita, ja se joutui itse asiassa vaatimaan niin kuin niistä yhä enemmän ja enemmän niin kuin tavaraa ja rahaa ja apua. Sitten näissä Itäblokin maissa pelättiin, että se Neuvostoliitto käyttää jossain vaiheessa näiden muiden valtioiden sotilaita siellä Afganistanissa. Ja tämä kaikki niin kuin herätti suurta levottomuutta. Ylipäänsä tietysti se, että se Neuvostoliitto hyökkäsi taas niin kuin johonkin naapurimaahansa, niin se nyt ei näissä sen vastentahtoisissa liittolaisissa hirveästi luottamusta herättänyt. Sitten myöhemmin itsenäistyneissä Baltian maissa tämä etenkin niin kuin tämä Afganistanin sota oli kova juttu, koska Baltian maissa niin kuin vastustettiin hyvin laajasti sitä neuvostomiehitystä tai kuulumista siihen Neuvostoliittoon. Ja nyt kun siellä sitten asevelvollisia nuoria miehiä lähetettiin sinne Afganistaniin kuolemaan, niin se herätti hyvin suurta katkeruutta ja hyvin suurta niin kuin vastarintaa ja suoraan vihaa niin kuin sitä neuvostovaltaa vastaan. No. Jos tuo on niin kuin semmoista taustaa tai sitä semmoista historiallista jatkumoa siellä takana, niin sit ihan silloin 80-luvun lopulla niin kuin viimeistään kaikki huomasi, että se systeemi vaan ei toimi. Että siinä järjestelmässä oli aivan liian suuria tämmöisiä rakenteellisia ongelmia. Se oli rakennettu niin kuin ihan väärin. Asevarustelu oli yksi tosi suuri ongelma, että kun oli se kylmä sota menossa ja Yhdysvallat ja Neuvostoliitto rakensi kilpaa näitä ydinkärkiä ja ylläpiti valtavan suuria armeijoita, niin se oli hirveän kallista. Itäblokin maiden teollisuus oli hyvin vanha-aikaista. Se ei kehittynyt hirveän paljon niin kuin toisen maailmansodan jälkeen. Ja se tarkoitti sitä, että tavaroiden tuottaminen oli tosi kallista ja hidasta. Jossakin näin semmoisen vertailun, että niin kuin neuvostotuotteiden valmistaminen oli niin kuin 3 kertaa kalliimpaa kuin vastaavien amerikkalaistuotteiden. Eli siis jos haluttiin tuote X, niin amerikkalaiset käytti sen valmistamiseen esimerkiksi 1 euron, kun taas neuvostoliittolaiset joutuivat käyttämään sen saman tuotteen valmistamiseen 3 euroa.
Ja lisäksi sitten se, että Yhdysvaltain tuotteet oli parempi laatuisia, ne kesti pitempään, ne oli uudemman aikaisia, ne toimi paremmin, kun taas sitten Neuvostoliitto tuotti suoraan sanottuna niin huomattavan vanha-aikaista ja huonommin toimivaa kampetta. Just tämä oli niin kuin ongelma, että Neuvostoliitto ei pysynyt kehityksen mukana. Et kun siellä ei ollut kilpailua, niin silloin yritysten ei tarvinnut, eikä ne oikein voinutkaan niin kuin, kehittää niitä tuotteitaan. Et kun katsottiin, että määrä korvaa laadun, niin silloin tultiin tämmöiseen tilanteeseen, että tehtaat tuotti niin kuin vanhentunutta tavaraa. Se oli myöskin sit ongelma sen takia, että neuvostotuotteet ei kelvannut sitten vientiin. Neuvostoliitto ei voinut hankkia rahaa sillä, että se olisi vienyt sitä tavaraa ulkomaille. Tai no tietysti niin kuin muihin sosialistisiin maihin tai kehitysmaihin ne kyllä kelpas, kun niissä se tuotanto oli, sanotaanko, että suunnilleen samalla tasolla, että niissä ne ei ollut niin kuin sillä vanha-aikaisia, mutta niin kuin kuitenkin. Et kun esimerkiksi Neuvostoliitto olisi halunnut tuoda tavaraa Suomeen, niin sitten se ongelma oli siinä, että kun suomalaiset ei oikein löytänyt mitään, mitä ne olisi halunnut täältä sitten tuoda, mikä olisi niin kuin kelvannut. Suunnilla lada-autot ja sinkkiämpärit oli niin kuin ainoa, ja sitten osa armeijan aseistuksesta kelpasi tänne. No, Neuvostoliiton ja Itäblokin maiden maatalous oli hyvin tehotonta ja siitä sitten seurasi se, että ruoka oli yksipuolista ja sitten se myöskin, että siitä oli suoranainen pula. Sen vuoden 1946-1947 jälkeen ei nähty enää semmoisia laajamittaisia niin kuin nälänhätiä sillä, että ihmiset olisi kuollut suoraan siihen nälkään, mutta että etenkin tämmöistä vähänkään paremmista ruuista ja nimenomaan lihasta tai sitten sokerista tai tämmöistä herkuista, niin niistä oli niin kuin jatkuvaa pulaa. Ja länsimaissa se oli niin kuin käsittämätöntä, että sitten kun toisesta maailmansodasta oli selvitty ja se pula-aika päättyi siinä viimeistään niin kuin 50-luvulla, niin ei täällä ollut pulaa niin kuin mistään. Mutta sitten taas niissä Itäblokin maissa, niin se oli 80-luvulla aivan arkipäivää, että esimerkiksi joissakin perheissä, niin tai jos oli paljon perheenjäseniä, niin voitiin tehdä sillä tavalla, että niin kuin kaikkein joutavin tai joutilain niistä perheenjäsenistä meni niin kuin joka päivä vaan jonottaa ruokaa kaupasta. Että ikinä ei tiennyt, että onko siellä kaupassa ruokaa vai ei, tai että mitä ruokaa siellä kaupassa oli. Niin sitten joka päivä jonotettiin sinne ja käytiin katsomassa, että olisiko siellä niin kuin yhtään mitään. Ja jos siellä oli jotakin, niin sitä sitten ostettiin. Ja tässä sama kuin siinä teollisuudessa, niin tässä on se, että kun se oli keskusjohtoinen se, eli jossakin muualla päätettiin, että mitä tuotetaan ja minkä verran, niin se johti sitten ongelmiin, eli se oli hyvin kankea ja se ei pystynyt reagoimaan mitenkään tämmöisiin muutoksiin se järjestelmä. Ja sitten tietenkin tämä diktatuuri, että kun pakoneessa ihmiset joutui tekemään sen, mitä ne teki ja koko ajan kytättiin ja syynättiin ja periaatteessa niin kuin milloin tahansa saattoi joutua vähintään poliisikuulusteluihin, mutta myöskin jopa vankilaan syytettynä tämmöistä vastavallankumouksellisesta toiminnasta, niin kyllä siinä ihmiset rupesi kaipaamaan vapauksia, että ne saisi lukea lehdistä, että mitä niin kuin oikeasti tapahtuu, eikä pelkkiä valheita tai että saisivat sanoa, miten asiat on ja suoraan sanottuna niin kuin valittaa niistä ongelmista. Halusivat matkustaa minne halusivat ja halusivat tehdä mitä halusivat, eikä mitä määrätä. Tämä oli myöskin suuri ongelma. No, sitten se, että miten se romahdus niin kuin sitten loppujen lopuksi syntyy, että kun se kuitenkin kesti sen yli 40 vuotta se järjestelmä Itäblokissa, niin mikä sitten laukasi tämän, että se romahti? No, se Puolan solidaarisuusliike oli hyvin tärkeässä roolissa tässä, koska vaikka sitä niin kuin vainottiin ja vaikka Puolan viranomaiset yritti lakkauttaa sitä, niin siitä huolimatta se pystyi toimimaan ja ne Puolan työläiset ei antanut periksi, että aina kun niitä solidaarisuusliikkeen jäseniä vangittiin, niin sitten heidän tilalle valittiin uudet ja ne ei antanut periksi. Ja silloin niin kuin nähtiin, että kun vaan uskalletaan ja kun riittävän moni ihminen rupeaa pistämään hanttiin, niin silloin on mahdollista vastustaa sitä järjestelmää. Tämä oli hyvin, hyvin tärkeä tämmöinen esikuva. Samaten tähän liittyy Paavi, joka oli puolalainen Paavi
paavi Johannes Paavali II valittiin silloin 80-luvun, tai toimi paavina silloin 80-luvulla, niin kun hän oli puolalainen, niin hän sitten hyvin voimakkaasti julkisestikin tuki tätä oman maansa solidaarisuusliikettä. Ja Itäblokin maissakin kuitenkin oli paljon katolisia, ja tämä oli niin kuin tämmöinen hyvin vahva symboli, että vaikka se paavi ei sinänsä pystynyt suoraan auttamaankaan, niin kuin Stalin aikoinaan kysyi, että kuinka monta divisioonaa on paavilla, niin paavilla ei ole yhtään divisioonaa, eli sillä ei ole armeijaa, mutta sillä on hyvin suuri tämmöinen henkisen johtajan rooli, ja hän pystyy niin kuin siinä vaikuttaa hyvin paljon. Ja sitten tämä romahdus tietyllä lailla lähtee liikkeelle tuolta Itä-Saksasta. Eli kun se tilanne niin kuin vaan heikkeni koko sen 80-luvun, että silloin se järjestelmä tuli niin kuin siihen pisteeseen kaikissa näissä sosialistisissa maissa, että se vaan ei enää yksinkertaisesti toiminut. Että ruokapulaa ja tosiaan se kaupoista loppuu tarvikkeet ja tavarat ja kaikki on niin kuin huonosti, niin ihmiset kyllästyi siihen. Ja nyt sitten nämä itäsaksalaiset siirtyy Länsi-Saksaan. Täydennetään ja korjataan hieman tuossa lennosta näitä, mutta siis ne itäsaksalaiset rupeaa siirtymään sinne Länsi-Saksaan muiden sosialistimaiden kautta. Eli esimerkiksi Tšekkoslovakia oli, vaikka niin kuin Tšekkoslovakian kansalaiset ei päässyt suoraan länteen, niin kuitenkaan sieltä sitten ei estetty tätä saksalaisten lähtöä länteen. Itä-saksalaiset ilmoitti, että hän menee käymään katsomassa sukulaisiaan rajan takana siellä Länsi-Saksassa, ja Tšekkoslovakian rajavartijat sanoivat, että all right, sen kun menette lomamatkalle. Ja sitten ne itäsaksalaiset vaan jäi sinne Länsi-Saksaan. Ja Länsi-Saksa otti heidät avosylin vastaan. Sillä oli ilmoitettu, että kaikki, jotka haluaa Itä-Saksasta tulla, niin pääsee asumaan sen Länsi-Saksan puolelle. Ja tämä joukkopako vaan niinku kiihtyi ja kiihtyi silloin vuoden 1989 aikana. Ja Itä-Saksan johtajat, jotka oli oikeastaan niinku vanhoillisempia sosialistimaiden johtajia, Neuvostoliiton ja Romanian lisäksi, niin jopa ne tajus, että niin kuin jotakin pitää tehdä. Ja sitten ne rupesi keskustelemaan siitä, että pitäisikö se suora siirtyminen Itä-Saksasta Länsi-Saksaan sallia. Ja sitten kävi sillä tavalla, että oikeastaan osittain niin kuin vahingossa ne antoi sen luvan. Eli tämmöinen virkamies oli televisiohaastattelussa ja hän sitten luki tämmöisen virallisen päätöksen niin kuin siitä. Tarkoitus oli niin kuin sanoa, että tämä siirtyminen Länsi-Saksaan sallitaan jossakin vaiheessa. Mutta hän luki sen niin kuin siinä muodossa, että oli selvää, että milloin se niin kuin sallitaan, että alkaako se saman tien vai vasta niin kuin tulevaisuudessa, ja sitten kun toimittajat kysyy, että niin kuin mitä tämä tarkoittaa, että saako nyt Itä-Saksasta lähteä käymään Länsi-Saksassa milloin tahansa, niin se virkamies ei kommentoinut sen kummemmin, kun se sanoi hyvin ympäripyöreästi, että no mitä minä just teille sanoin. Ja ihmiset kuunteli televisiota, kuunteli radiota, ja sitten pikkuhiljaa siinä päivän aikana niin alkoi tulla semmoinen epäilys, että olisi mahdollista, että se raja olisikin auki jo nyt. Ja sitten nähtiin tämmöinen tilanne illalla, että suuret joukot ihmisiä alkoi kerääntyä Berliinissä sen Berliinin muurin läheisyyteen. Se Berliinin muurihan jakoi tämän Berliinin niin kuin kahteen osaan. Ja sitten lähti siirtyä kohti sitä muuria. Ja itäsaksalaiset rajavartijat ei tiennyt, että mitä tehdä. Ja ne oli aivan kahden vaiheella, että ampuuko ne siihen väkijoukkoon vai ei. Mutta sitten lopulta se komentava upseeri ihan viime hetkessä päätti, että ei ammuta. Ilmoitti miehille, että väistykää syrjää, ihmiset saa mennä. Että niinhän meille telekkarissa sanottiin, että sinne Länsi-Saksaan saa mennä, jos haluaa.
Ja näin se muuri sitten käytännössä romahti. Tämmöisen hyvin spontaanin toiminnan ansiosta. Se ei ollut niinku tämmöinen organisoitu juttu ollenkaan, vaan että ihmiset käytti tämmöistä joukkovoimaa ja testasi sitä, että uskaltaako ne ampua vai ei. Ja kävi ilmi, että ei uskalla, ja silloin rynnättiin sinne muurille ja sinne Länsi-Saksan puolelle. Ja kun Länsi-Saksassa nähtiin tämä, niin sieltä otettiin avosylin vastaan ne vastaantulijat, ja sinne tuli kaivinkoneita ja ihmisiä hakkujen ja lapioiden ja rautakankien kanssa, ja sitä muuria ruvettiin purkamaan saman tien. Televisiokamerat tuli paikalle, ja ympäri maailmaa levisi kuvia siitä, kun ihmiset tanssii ja hyppii ja hurraa ja huutaa riemusta siellä muurin luona, ja tosiaan sitä pannaan palasiksi, että siitä päästään kulkeen läpi. Ja käytännössä tämä tarkoitti sitä, että se kommunistinen järjestelmä romahti yhdessä yössä. Ei tietenkään niin, että se olisi lakannut heti käytännössä, tai siis niin kuin periaatteessa olemasta, kyllä ne valtarakenteet säilyi edelleen, mutta käytännössä kaikki tiesi, että nyt se on romahtanut, nyt ei maha niin kuin enää mitään. Ja tätä esimerkkiä seurasi sitten kaikki muut, yksi toisensa jälkeen nämä sosialistiset valtiot luopuivat siitä järjestelmästä, ja vaikka suurin osa niistä johtajista olisi halunnut tietenkin pitää sen systeemi pystyssä, koska hehän sillä käytti valtaa. Neuvostoliitto ei puolustanut niitä hallintoja. Osa näistä kommunistijohtajista pyysi Neuvostoliitolta apua, ilmoitti, että teillä on sotilaita täällä meidän maassa, että lähettäkää ne tänne, ne rupeaa ampumaan näitä meidän kansalaisia, mutta Neuvostoliiton johtaja Gorbatsov ilmoitti, että näin ei toimita, että voitte itse tukahduttaa ne mielenosoitukset, jos pystytte, mutta että Neuvostoliitto ei siinä auta. Neuvostoliitolla ei ollut rahaa, ja Gorbatsovilla ei ollut hirveästi haluakaan tämmöiseen teurastukseen, ja näin se sitten romahti se kommunistivalta näissä eri maissa. No, seurauksena oli se, että nämä Neuvostoliiton hallitsemat Itäblokin valtiot muuttu demokraattisiksi ja kapitalistisiksi. Ne luopui sitä kommunistisesta järjestelmästä niin kuin saman tien. Kaikki Puola, Unkari, Tšekkoslovakia, Romania, Bulgaria, näistä tuli mitä se nyt tarkoittaa, tämmöisiä länsimaisia demokratioita ja kapitalismeja. No ei aivan länsimaisia, mutta siirtymävaiheen jälkeen. Baltian maat itsenäisty, eli Neuvostoliitto hajosi sitten, ja Baltian maat julistautui itsenäisiksi, tosin vasta vuonna 1991, mutta kuitenkin. Itä-Saksa ja Länsi-Saksa yhdistyi pelkäksi Saksaksi. Se tapahtui Länsi-Saksan ehdolla ja Länsi-Saksan johdolla, eli siitäkin tuli tämmöinen länsimainen valtio. Tosin Saksassa tätä on kipuiltu huomattavasti niin kuin tänäkin päivänä. Vieläkin se näkyy selvästi se ero siinä, että mitkä alueet kuuluu siihen entiseen Itä-Saksaan ja mitkä Länsi-Saksaan. Tämä muutos oli käytännössä väkivallaton muualla, paitsi Romaniassa. Siellä se Romanian diktaattori Ceausescu ja hänen vaimonsa telotettiin. Niille järjestettiin suorassa TV-lähetyksessä tämmöinen muka oikeudenkäynti, ja sitten heidät telotettiin edelleenkin TV-lähetyksissä. Ja tämä Ceausescu nimittäin, hän pisti hanttiin, hän yritti asevoimin vastustaa sitä muutosta, mutta se ei onnistunut. Hänelle uskollisia joukkoja oli liian vähän, ja nekin sitten loppujen lopuksi päätti lopettaa sen taistelun. Ja lisäksi tarinoiden mukaan Gorbatsov määräsi Neuvostoliiton erikoisjoukot auttamaan siinä vallankumouksessa. Että hän totesi, että ei ole mitään järkeä tämmöisessä pitkässä sisällissodassa, ja lähetti sitten apua niille kapinallisille. Ja sitten loppujen lopuksi Neuvostoliittokin hajosi vuonna 1991. Että Neuvostoliitossa nämä Itäblokin valtiot sai niin kuin vapautensa, niin se sitten lisäsi sitä neuvostovaltion vastustamista, ja siellä myöskin kasvoi vaatimukset siitä, että yksi puoluejärjestelmä pitää lakkauttaa ja pitää siirtyä tämmöiseen monipuoluejärjestelmään ja vapaisiin vaaleihin ja vapaaseen markkinatalouteen, että saataisiin kauppoihin ruokaa ja niin tavaraa. Näin. Mutta tässä nyt oli tämmöinen tiivistelmä siitä, miten Itäblokki hajosi 80-luvun lopussa ja myöhemmin vielä Neuvostoliitto 91. Mutta tästä Neuvostoliiton hajoamista sitten hieman tarkemmin toisella kertaa.